Ja starttaa. 3 minuuttia starttiin. Totally, 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, we go! Set up svima, vidimo se u Omišu, ajmo! Kello on 3 yöllä. Eka huolto ohitettu tässä. Pikkasen alkuperäistä tavoiteaikataulua perässä, mutta huomattavan rauhallisilla sykkeillä. Ja energiaa puhkuen ja intoa täynnä. Keli on mitä parhain. Taas uhotaan, että kiinni otetaan Mihaela jäljessä. Juha ilman pohja. Toki ei ehkä ihan vielä, mutta loppua kohti kiihtyä ja sitten kerran. Latilla 2. Ensimmäinen kunnon suunnistuskämmi. Tuossa vaan todettiin iloisesti, kuin hyvin juoksu luistaa ja vedettiin huolella pitkäksi. Mutka pääsee tallustaa mäkeä takaisin ylöspäin, mikä on tietysti mukavaa vaihtaa. Sitä vähän sattui. Ja nyt 3. etapin alkupuolella näillä jossain pikkukylässä. 2. etappi meni aika lailla suunnitelman mukaan. Täällä vaan yksi kämmi vedettiin pitkäksi, yksi mutka ja tuli vähän ylimääräisiä. Ehkä kilsan verran siitä. Pääsi vähän ylimääräistä mäkeä. Mäkeä tunkkaamaan. Saa pahan rahoille enemmän vastinetta. Taas mennä. Hyvillä fiiliksillä. Kello on nyt pitäisi peolle. Niin vähän yli 5 aamusta, niin sopivat hautausmaan poikki. Joo. Viimevuotiset DNF:t. Joo. Tämä on hienon näköinen paikka. Joo. Kello 26. Pikkuhiljaa rupeaa kohta. Näkyy orastavaa päivän valkenemista tuolla. Tää on taas makeita mestoja täällä. Taas hieno vanhempi kirkko. Sitten lähdetään tonne hyvää jyrkkää laskua seuraavaksi. Kello tulee tässä kohta 6:30 ja lähdettiin seuraavalle etapille. Mikäs etappi tää on? Tää on, olisiko tää 4. Jotain sellaista, tai 4. ehkä 5. tai 6. jotain. Tuntuu sitten 6. Päivä valkenee, ihan makeita maisemia täällä ympäri. Taas mennään. Lonely Rider. Ei me kohti auringonlaskua, vaan auringon nousua tällä kertaa. Taas on niin rentaa. Ei paha. Ja makea koski tossa. No niin, äsken käytiin slime-nimisessä huollossa slimeit hakemassa ja lähdetään vikalle etapille ennen dropbackia tässä. 52 kilsaa kasassa.
Mutta pötsi piukassa taas hetki aikaa. Kyllä kelpaa. Alamäki juoksun alkeet. Älä tee näin. Lantio ylös. Yläkroppa eteen ja kallis reilutti eteenpäin. Lyhyttä askelta. Rullausta. Ei turhia jarrutuksia. Pasi ja Kari näyttää esimerkki, miten missään nimessä ei pidä tehdä. Ja sinne se lähti. Hirveetä vauhtia. On se eläin. Huomattava miellyttävä irtokiveä tässä. Todella luotettava olosta ja miellyttävä juostava. Okei, maisemat kyllä. Hyvä juosta, vaikka vähän lämmintä ja välillä vähän kivistä. Tuohon suuntaan, sieltä löytyy Chadvarie, jossa on kaikkien toivomusten täyttymys ja runsauden sarvi ja energian lähde. Ihan uusi drop bag. Tultiin yli ja paksoin ja sitten tätä hiljaa. Yläs ja vielä pikkasen matkaa. Mä rupeen tulla 3. Kohta on 15 tuntia oltu matkalla. Paras terä rupee hiipumaan pikkuhiljaa, mutta fiilikset on hyvät. Alamäet menee hämmentävän hyvin, varsinkin kaikki oikein kunnon tekniset hässäkät. Se tuntuu maistuvan ja että ylämäessäkään ei sen suurempaa ongelmaa paitsi, että ruuhitaksi. Hiilarit on kuitenkin hienosti. Hyvä, että hyvä tästä tulee. Kohta pitää ruveta hämättää rantsuja. Oh yeah. Oh yes. Oh yes, oh yes, oh yes. Tästä se lähtee. Lämmätkin maisemat on ollut joskus. Äsken käytiin prelahuollossa. 27 kilsaa jäljellä. Nyt taas mielenkiintoista pätkää luvassa täällä. Rupeaa pikkuisia etureidot muistuttamaan tässä vaiheessa. Että. Ei ole mukava lasku. Tuo ei Jonnin verran kuuma ja tilanne ei varsinaisesti auta.
naapurissa lohdellaan uimaan ja vie yhtään pöydän. Tässä tulossa pisakkiin kohta muutama kilsa pisakkiin ja sitten on Lokvaar ja sitten on maali siellä omikissa. Tässä on 22 kilsa jäljellä. Upeita baaneja. Tässä relasta pisakkiin kanssa. Ihan pelkkää ruusua tanssimista. Vaikka välillä onkin kauan tasasta. Alusta joskus haastaa. Kuoppaa myöskin tälle pätkälle osuun. Kaksi viimeistä etappia on aika paljon tietä. Sitten hiekkatietä vähän tylsää. Mutta just nyt en kyllä pistä yhtään pahakseni, vaikka vähän helpompaa. Vikalla etapilla mennään. Tässä on nyt sellainen 6,5 kilsaa maaliin suunnilleen. Kaikki hyvä loppuaikana. Noni, maali suoraan pukkaa. Maali on enää muutama 100 metriä tuonne. Tuossa näkyy jo. Huikea fiilis. Good radio.